Noniin, tervetuloa seuraamaan Let's Pelataan Rebuild 3 Gangs of Deadsville. Okei, aloitetaan heti. Mulla on tähän alkuun heti pari semmoista tärkeää asiaa. Ensinnäkin mä olen kuullut nyt siitä, että mä en lukenut sitä alkutarinaa. Tässä pelissä se on harmittanut mua todella paljon. Sitten toinen, mulla oli mikrofoniongelmia ja tämä jakso, tuo mikä mun piti tulla nyt ensin, niin siinä ei ollut lainkaan ääniraitaa. Ei minkäännäköistä ääniraitaa. Kaikki mikki-related failuret, mitä voi tapahtua, tapahtui. Joten mulla on video, missä on ääntä. Joten jos te nyt katsotte seuraavan jakson, niin siinä on tapahtunut niin paljon asioita, että olette saatu VTF PPQ, ja koska mä arvasin niin paljon harmittamaan, miten tämä sarja on lähtenyt liikkeelle, että mä en lukenut sitä alkutarinaa, nyt tämä jakso, että teillä tulee se tarinaa nyt semmoinen tämmöinen lohko, että mitä on tapahtunut, niin me, kuulkaa, luemme nyt sen tarinan, ja sitten mä teen voiceoverin siihen loppuun, että mitä tapahtui, ja sitten te saatte seurata sen sitten tulevaisuudessa sen varsinaisen jakson. Joten nauttikaa. Ja tosiaan mä olen pahoillani, millainen tämä sarja lähti liikkeelle, joten mä haluan korjata teille, rakkaat katsojani, sen kyseisen virheen. Lähdetään liikkeelle. So begins my new life in Seattle. Washington, now for the fun day waiting for the cable guy to come connect the internet. I got couple of TV channels, but all they're showing is news about that crazy biting disease in Amsterdam. Sounds like they finally got it contained. Guess I'll unpack, take a shower and enjoy some time. Containment failed. The internet guy never came. This morning I woke to what I thought were protesters outside, but I was wrong. So very, very wrong. They're fighting in the street down there, with their hands and teeth, just tearing into people. I saw a cop shoot a woman in the chest, covered in blood. She just got up and kept fighting. Jessus sentään. On the news, they're telling us to stay indoors. They keep opening emergency shelters, but every time something goes wrong and it turns into another bloodbath. This infection is spreading so fast. It's in Vancouver and San Francisco now, too. They shut down the airports, but it's too late. It's too late, it's too late, it's too late. I ran out of ramen and soda about the time the TV cut out. It was finally quiet outside, so I took up what survival gear I had and made my way out to the street. The last shelter they broadcast was 10 blocks away at the boys' private school. I made it halfway before I was attacked. It was so stupid I don't know why I didn't have a weapon ready. I guess I thought I could outrun them. I mean, since they're zombies and all, but they're fast than they look. While I was struggling with one of them, a soldier ran up and pulled it off me. He shot it in the head. That stopped it, but it was too late. Too late, too late, too late. I was bitten. The soldier pulled me into building and we waited there while the zombies wandered around outside. Then he saw my bite. He drew his gun and said he was going to make it quick. I knew what the bite meant. I had a day, maybe two, to live. But I didn't want to die. I fought with him and the gun went off. I killed him. I killed the good man. He was trying to help. And I killed him.
After Sergeant Hester's death, things got blurry. I slept beside his body, waiting for the fever to start, waiting to die, but it never came. I snuck my way out of the town. I was worried there'd be some repercussions for killing a soldier, but everyone was too busy to care. I've been working my way east through the suburbs on foot, scavenging what I need and avoiding zombie and human alike. It's been 2 years since the outbreak. I've been keeping to myself, moving from place to place. The few people I take up with seem to disappear or die before long. But I met this woman, Diane. She's different. She wants to stop running, to settle down and build something that lasts. I'm going to help her. Diana found us a small town up in the Cascade Mountains named Snoqualmie. Lots of food and supplies, few seeds. We found a couple other survivors and walled off a few city blocks to start. No more living in fear, hiding like animals. It's time to make a stand. It's time to rebuild. Ja tosiaan näin se meidän tarinamme kuului alkaa. Ja tosiaan mä olin hirveän pahoillani. Ai, mä sattuu paikkoihin. Au, au! Niin paska tuoli, kun ihmisellä voi vähänkään olla. Näin se meidän tarina olisi pitänyt alkaa, mutta kuten mä sanoin, mä olen hyvin pahoillani, että mä en lukenut sitä alunperin. Ja mä tosiaan halusin tähän jaksoon, mikä meni muutenkin, koska se mikä tämän jälkeen tulee, niin siellä jaksossa mä pahoittelen, että mun mikrofonissa oli vikaa. Mä en sillä hetkellä vaan tajunnut, kuinka paljon mun mikrofoniasetukset olikaan mennyt vituiksi. Mä huomasin vasta myöhemmin, että tässä jaksossa, jota mun piti nyt tehdä, ei ollut yhtään ääniä, joten mä selostan teille yhtäkkiä pieniä kohokohtia, mitä on tapahtunut ja niin edelleen. Joten mä toivon, että nautitte tästä videosta, vaikka tää on vähän tämmönen erikoinen. Mut joo, ei muuta kuin eteenpäin. No niin, me saatiin farmibonus heti alussa. The swarm of bees that set up in one of the old barns has been doing great things for our farm's plants. I guess they've been having a great time getting fertilized regularly. Yes. Zombeista meillä oli ihan järkyttävästi ongelmaa, mutta me selvittiin niistä joka kerta. Tässäkin mä tein nyt valinnan, että let our defenders handle it. Ja se toimi. Meillä kävi tosi hyvää tuuria. Zombeja tuli ihan hirveästi. Että sitä taistelua oli, mutta me selvittiin. Pikkuhiljaa, mutta me selvittiin joka tapauksessa. Ja mä pistän Bill Harrogate. Okei, en muista kumpaan mä tähän valittiin, mutta hei, me selvittiin. Ja niin edelleen. Ja taistelu oli kovaa. Todella kovaa. Sitten tuli ensimmäinen loukkaantuminen. We were out killing zombies when we met a cute little dog, something like Chihuahua, but its fur was so matted you could tell for sure. Jeffrey Gerald bent down to offer it his hand, but the little dog growled and started going yap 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 yap. We wouldn't shut it up. Every Z within hearing lurched over and we had to run for it. That damn dog ran with us, nipping at our heels and tripping Jeffrey, causing him to twist his ankle. Eventually the dog broke off to bark at the zombies instead. I hope they ate it. Ja tosiaan yksi meidän hahmoista tässä kohtaa sit loukkaantui, eli Jeffrey. Helvetin chihuahuat. Sitten meillä tuli uusi policy eli rations. It's funny, I never really cared about food before the war. Sure I ate when I was hungry, but it just seemed like a necessity to living. These days I fantasize for hours about chocolate bars or roast beef, the kind crust with herbs and spices and cooked slow for hours until it nearly falls apart from your fork. It would sure make people happy to put together a decent meal once in a while, but I know we have to watch our supplies. How much food shall our survivors eat? Tähän mä pistin mielestäni ihan regular rations. Ihan sen takia just, että meidän ihmisellä olisi sitä sapuskaa ja että sitä oikeasti riittäisi.
ja niin edelleen. Sillä eteenpäin. Sitten tulikin ensimmäinen kuolema. Death while killing zombies. We were out killing zombies yesterday when Doc Collins stumbled straight into some jury-rigged trap. It looked just like a regular old CTR monitor, but instead he touched it, spikes flew out of it, impaling everything nearby. We brought back the bits of him we could find, but there wasn't much our docs could do for him at the point. Eli Collins kuoli sitten siihen. Sitten meidän kaupunkimme oli kasvanut vihdoin viimein. Me pystyttiin nyt rakentamaan vihdoin viimein toi City Hall. Toi perusteksti, mikä me nähtiin jo silloinkin. Sitä mä en nyt aio lukea, mutta me ollaan tässä nyt sitten... Mä olin tähän mennessä rakentanut vähän kaiken näköistä pientä. Ja oltiin vallotettu alueita vähän takaisinkin. Me oltiin myöskin menetetty niitä yhdessä vaiheessa ja niin edelleen. Mutta tää oli itse asiassa hyvä käänne, että me oltiin vihdoin viimein tultu kaupungiksi. Yes. Oi voi. Sitten iski Banshee. You know the story of the Irish undead, the Banshee. They say when you heard its mournful cry you've been marked for death. I sure hope that's not the case because I got zombies screaming its lungs out. How does this work anyway? Outside the walls of the fort. I don't think it's going to kill anyone if we don't let it in, but it's not doing good things for morale to hear that day in, day and day out. Effect Banshee keeping people awake at night. Tää oli semmonen vähän paska. Ja mä ajattelin, että tää vaikuttaa niin paljon kaikkiin asioihin, että heti kun mä olin tän lukenut, niin mä nappasin siitä sit muistaakseni vähän porukkaa ja pistin ne hoitelemaan sen kirotun Bansheen, koska mä ajattelin, että fuck it, me päästään siitäkin sit samat ja eroon. Ja spoiler alert, me päästiin siitä. Sitten tuli nää City Hall Complete, eli me saatiin kaupungintalo valmiiksi, ja sitten tulikin nämä poliittiset asiat, kuten Start Constitution. Ensiksi oli tämä highest priority juttu, eli we determine the basic driving force behind society in Parkano. This ideology will determine how other factions see us and have en mä osaa lukea enää, our daily lives. We will focus on growth, on the military, on religion or wealth, tai jotain sinne päin. Ja kysyttiin, mikä on meidän prioriteetti. Mä mietin tätä jonkun aikaa, että mikä se on. Ja mun täytyy sanoa, että mun olisi täytynyt miettiä tätä hiukan vielä pidemmälle, mutta mä en tiennyt tässä kohtaa videota, että mitä se tarkoittaa, kun me löydetään tuolta toisia factioneita. Sitten tuli tää Rock the Vote, että kuka saa tehdä päätöksiä. Tää on tää sama, mikä on meillä ollut viimeksi tää teksti, sen takia mä en sitä oikein luekkaa. Paitsi oikeasti mä luin se sillä hetkellä, mutta no, anyway. Ja täytyy sanoa, että tämäkin ilmeisesti vaikutti siihen, mitä tuleman piti. Mä en voisi tehdä tarkkaa sanoa, mutta mitä tuleman piti, niin nämä kaikki vaikuttivat siis vähän sellainen omalla tavallaan tähän kaikkeen. Ja tää oli yksi on, mikä siinä videossa vei pitkän aikaa, just kun mä mietin näitä oikein paljon. Sitten oli private property. The question of private property is a sensitive issue in Parkano. Some people wish we'd just leave them and their stuff alone. They wonder why we need so many laws and regulations to enforce what decent folk do naturally. Others think the government should collect and distribute all goods, everything shared and distributed to those who need it the most. That might work on the small scale, but can we run the society on those principles? How much power should our government have on our resources? Mä pistin tähän, muistaakseni, että people keep their own stuff, ihan vaan sen takia, että vittu pitäköön. Muistaakseni, en muista kuinka kommunistiseksi mä tämän vedin. Mä olin tässä kohtaa video itse asiassa vähän väsynyt, ja mä en jaksanut vähän miettiä tätä. Sitten tuli taas tää wealth distribution. Tämä juuri. How do we decide who gets the best apartment or who gets luxury goods like tea and peanut butter cups? Ja sit mä valittiinkin se vissiin ilmeisesti. Sitten oli crime and punishment. Tähän mä mietin, sit mä ajattelin, hitto. Kyllä me otetaan se kunnon punishment. Mä otin toi capital cannibal punishment. Koska no jos sä teet jotain pahaa, niin kysyt, rangaistuksen täytyy saada, saatana.
Niin. Sitten on tää nationalism. It's a dog world out there, both literally and figuratively. We got to draw the line somewhere between us and them. Ja niin edelleen. Sitten niin kuin näkyy, että mä teen näitä päätöksiä sellainen vähän. Mä kutsun itseni muistaakseni presidentti Markukseksi taas tästä eteenpäin. Hoho, en sitten tiedä. Tää oli aina semmoinen pelin tylsä kohta nämä poliittiset, kun ei näissä ollut kumminkaan mitään erikoisempaa. Sitten siinä on se loppu Constitution. Done. Sitten meille tuli uusi Survivor ja mä sitten tietysti lahjoin sen mukaan. Mutta sitten mulla lähti mieleen, että miksi mä tarvin tämmöisen kaverin mukaan. Koska mä tuossa vaiheessa huomasin, että hei, meidän täytyy löytää noita toisia factioneita. Mä ajattelin, no tää ylimääräinen kaveri on just menemään ympäri karttaa ja etsimään, mitä sieltä sitten löytyykään. Et hei, koska miksei. Ja no, niin. Mä en tiedä, oliko se hyvä idea sillä hetkellä pistää tuonne level 2 esiin, mutta ei se ainakaan mitenkään kuollut. No se level 2, mä lähettelin sitä vähän joka puolella skauttaamaan. Se kävi tuolla ruudun yläpuolella skauttaamassa, vaikka kuin pitkälle eikä sieltä löytynyt mitään. Sitten mä ajattelin, että mä menen tuohon toisella puolella tuota siltaa ihan vaan, koska miksei. Ja simpsalapimppi, sieltä löytyi St. Michael's School for Boys. You know how urban schools have those solid iron wrought fences for keeping students in? Seems like they're also good at keeping sets out. We just got a word that St. Michael's School for Boys is still holding out against the hordes. Having sturdy gates, tight passages, and some of the wiliest kids, this side of the Rocky Mountains has helped to keep their school zombie-free. Not sure what happened to all the teachers though. Sounds like only the kids are left. We can try asking the boys about that if we send someone to trade. Joo, ja sinnehän me nyt sitä aiotaan mennäkin sitten seuraavassa jaksossa ja niin edelleen. Mutta joo, tää on ollut tämmönen tosi hurjanoloinen jakso. Ja mutta mä olen ollut Matusware ja tää on ollut Rebuild 3, The Gangs of Deadsville. Me tullaan näkemään tulmissa videoissa. Se on moro!